Moro moro, miten menee? Se on Jarkko tässä taas tänään. Ja tänään puhutaan vähän talvirenkaista. Mulla on tästä ID5, millä on nyt ajanut. Joulukuun lopussa sain, just ennen joulua. Ja sen jälkeen, tässä tuli mukana. Käypä katto, näytän teille, mitä tässä tuli mukana. Mitä tässä tuli mukana? Niin, tässä tuli mukana tällaiset talvirenkaat. Tässä on nämä pölykapselit, koska näitä on peltivanteilla. Ei saatana. Peltivanteilla kitkarenkaat, Continental Viking Contact 7. Joo, nämä on hyvät renkaat. Ja kohta kerron lisää, miksi en mä näillä ajanut tätä talvea. Tässä on kesärenkaat ottamassa jo. Nää on kuin hankookit. Ne laitetaan sitten tossa 2 viikon päästä. Ei oikeastaan puolentoista viikon päästä laitan alle. Koska syyt. Mut joo. Käypä nyt selittää täällä ulkona. Elikkä tässä on nyt. Mähän silloin ostin ennemmin nää aluvanteet, koska mä tiesin, että tossa tulee peltivanteet. Mukana. Peltivanteet tulee mukana ja ajattelin, että ostan nyt aluvanteet tästä näin. Nää sai halvalla. Mersun aluvanteet. Näissä päällä on tämmöset Continental Kontti Ice Contact. Mitähän nää nyt on? Tässä oli muistaakseni paistoleimakin. Tossa. 42-14. Elikkä nää on 2014 vuonna tehty renkaat. Elikkä näillä on ikää 6 plus 3 on 9 vuotta, joo. Ei saatana. Mä meinasin silloin alkuun, että tekeeköhän näillä yhtään mitään näillä renkailla. Sitten mä ajattelin, no kokeillaan nyt, että tekeeksi mitään. Et jos ei tee mitään, niin mä vaihan sitten noin, otan nää vanteet pois ja vaihan noin kitkarenkaat tilalle. Koska kuka nyt peltivanteella ajelisi. Mut no, nyt on jo maaliskuu, että tuli koko talvista ajettu näille. Nää olikin yllättävän hyvät. Yllättävän hyvät renkaat. Et no, ei oo mitään ongelmia ollut. Nastojakin on, no. No, on siellä näköjään muutama pennyt poikki, mut se nyt vähän kuuluu asiaan. Eessä mun mielestä oli, oliks siellä enemmän mettä, ei. On tääkin jonkun verran mennyt poikki, mut ei enää nyt. Ihan kaikki on, mut joo. Olikin yllättävän hyvät renkaat. Sen takia nää tuli nyt ajettukin koko talvi. Ensi talvella kyllä pistän noin kitkarenkaat heitän alle. Ja näissä oli, kun mä ostin, näissä oli semmonen melkein 5-6 milliä pintaa. Meinaisin, että niillä ajaa semmoisen kuukauden maksimissa, mutta no onhan tässä ajettu ihan 3 kuukautta. Katsotaanpa, mulla on tämmönen mittari, mitä tää näyttää. Tää näyttää, että nää olis 5 milliä näköjään. 4-5 milliä. On nää yli 4 milliä. 4,5 taitaa olla. Tää ei nyt ihan tarkkaa. Eli on vielä lailliset kuitenkin talvella. Ees on 4 milliä. Nää on just menee vielä. Ei oo vielä sakkorenkaat. Ihan sinne rajoilla. Että onko sakkarenkaat vai ei. Joo. Eessä näkee vähän enemmän kuluneet. Eessä on enemmän kuluneet, vaikka tää on takaveton. Ei mä muistaakseni laitoin eteen vähän enemmän kuluneet renkaat. Ei tää niinku... Eipä täs oo mitään ihmeellistä. On yllättävän hyvät renkaat ollut. Hyvin on pärjätty. Paremmin kuin mä luulin. Onhan täs... Kelejä on ollut ihan ääripäästä ääripäähän, että on ollut 0,5 metriä lunta tiellä. Ja... No ei nyt ihan silleen tuolla isoilla teillä, että 0,5 metriä on. On ollut lumikelejä, on ollut -20, on ollut plus kahta ja räntää sanonut, on ollut jääkelejä, on ollut jää,
jääsadetta, jäävihma, mikä nyt on alijäähtynyttä vettä. Kaikenlaista on ollut ja aina on pärjätty. Aina on pärjätty hyvin. Et joo. Yllättävän hyvät. Tässähän on 2355519 on eessä. Ja nyt tässä on takana on kans 2355519. Vakionahan tässä on ihan toisen lailla. Vähän toisen lailla. Täällä on, näkeekö tässä, erottaako tässä? Ees on 2355519, eli samat mitkä tuolla. Takana on 255. Oliko se 50 vai mitä? 23555, ei. 2555519. Eli nää on leveämmät takana. Kesäreen kanssa on sama juttu, että leveämmät takana. Kai siinä on joku kantavuusperäinen juttu, mut kyllä noillakin, laskeskelin noilla 235:llakin kantavuus riittää. En mä oo mitään ongelmaa huomannut. Hyvin on rullattu jo 9000 kilsaa. 9000 kilsaa rullattu tossa talven aikana noilla renkailla. Hyvin toimii. Ja mä en oo ainoa, joka on tollasen valinnan tehnyt, että on niitä tuota seurailu, että aika moni on kanssa pistänyt, että ostanut vaan 235 taakkekin, niistä on, ei oo mitään väliä, että onko ettei vai taakke, niin hyvin on toiminut ja hyvin on nääkin toiminut. Et joo, sellaista. Sellainen video tällä kertaa. Lumetkin rupee pikkuhiljaa sulamaan. Puolentoista viikon päästä pitää kesärenkat vaihtaa alle. Toivottavasti siihen mennessä on tässä Suomessa lumet sulanut. Toivottavasti on tässä Suomessa lumet sulanut, kyllä ne varmaan sulaa. Sinne minne on menossa, siellä ei saakka enää ajaa. Ei saa nassarenkaan ajaa, niin vaihdetaan nyt sitten kesäset alle. Joo. Eipä siinä, tää oli tämmönen video. Talverengas paasailu video. Hyvin näyttää toimivan. Tarvon toikin nyt on vähän tolleet arpapeli, et kostaa tommot vanhat renkaat, et tekeekö noin mitään. Kyllä noi oli niinku ihan turvallisesti pystynyt ajamaan, et ei oo tarvinnut ajaa edes varovasti. Ei oo tarvinnut varovasti ajella, ihan normaalisti ajellut. Toiminut ihan hyvin. Toiminut niin kuin rengas pitää toimia. Eihän noin uuden veroset ei oo, mutta eipä noin nyt paskatkaan ollut. Et joo. Ei kai siin sen ihmeempää. Eipä mulla tässä muuta ihmeempää olekaan tässä videossa. Et pistää talli lukkuun. Ja joo, eikä siin. Tää oli tämmönen video. Meitsi on Jarkko ja se on moro. Nähdään seuraavassa videossa.